No niin, rakkaat internetin katselijat ja hömpän ystävät. Tervetuloa Hömppäkanavan päivälähetykseen. Pitkästä aikaa meillä on ollut vähän taukoa tässä, on ollut kiireisiä viikkoja, mutta nyt olemme palanneet siihen, mihin jäimme. Tosin ehkä hieman uudella vivahteella meillä on nyt tänään vuorossa 200 parasta peliä Microsoft DOSille, eli niin kuin Donald Trump ehkä asian ilmaisisi, the very best, tremendous games. Ja tämä on vain osa yksi 200 parhaasta pelistä, nimittäin näitä on meillä luvassa joita noin parikymmentä lisää tällaista CD-levyä. Ja niin kuin Donald Trumpilla konsanaan, niin tässä piilee taustalla mystinen venäläinen yhteys. Hämäräperäiset venäläistahot ovat saattaneet käsiimme tätä arkaluontoista materiaalia. Ja lähdemme nyt tutkimaan, että mitä kummaa se voikaan pitää sisällään. Aloitamme jälleen laittamalla DOS-boksit tuolta tulille. Menemme tällaiseen näkymään. Meillä pitäisi olla E-levyllä montattuna ja se näyttää tältä. Eli meillä on Arc Games ja Install. Voidaan mennä katsomaan vähän vakoilemaan, että minkälaisia gameseja täällä on tarjolla. Nämä näyttää olevan ARJ-pakattuja. Siellä on Zorroa ja ihan tämmöisiä kaupallisia pelejä näyttäisi olevan osa, että nyt en tiedä, tuleeko Charivarea vai tuleeko jotain aivan muuta. Pizza.zip on myös siellä käytössä, eli toivottavasti näitä ei joudu itse purkamaan, mutta me kokeillaan tota installia nyt sitten. No niin, ja sieltähän sitä sitten rupeaa tulemaan. F1:stä informaatio programme, tietoa näistä. No niin, tässä on meillä informationia sitten. En osaa venäjää ja hädintuskin osaa lukea näitä kyrillisiä merkkejä, eli en osaa nyt aivan sanoa, mitä informaatiota tämä pitää sisällään, mutta ei anneta sen haitata. Aces of the Pacific kuulostaa joltain lentelypeliltä. Alcatraz. Tässä on ilmeisesti sitten oikealla. Billy Pom sanoo Outlook. Oikealla jotain tämmösiä kuvauksia tai muuta, mutta ne on tämmösiä yhden sanan ihmeitä. En osaa oikein sanoa, että mitähän tämäkin tarkoittaa. Olisi pitänyt ehkä ottaa tulkki tähän mukaan. Koska olen alienien ja muiden muukalaisten suuri ystävä, niin voimme kokeilla alien-syndroomaa vaikka ensimmäisenä. Eli joo, se pyytää sitten suoraan meitä tallentamaan sen jonnekin. Laitetaan vaikka tuohon niin kuin Venäjän tuliaisia. Ja joo, se osaa itse ARJ purkaa nämä systeemit, mikä on tietysti aina mukavaa. Ja nyt ollaan takaisin tässä näin. Ja nyt ei varmaan sitten muuta kuin hetkonen exittiä ja mennään sitten sinne Venäjän tuliaiskansioon, ja sieltähän löytyy AL, aliensseja, oikein kunnolla. Alien.exe, tämä vaikuttaa nyt erittäin lupaavalta, täytyy sanoa. Laitetaan se siihen. Herra Jeesus, Jeesus Kristus! Kauheaa möykkää. Toivottavasti se ei kuulosta ihan niin kovalta möykältä sinne suuntaan. Hetkonen, tämähän on ihan oikea joku peli. Meinaan nimittäin
Tämähän on joo, Sega TM lukee tossa noin, niin siis... Siis tämähän on tyyliin joku Nintendo-peli tai joku... Tai nimenomaan just Sega Mega Drivelle joku peli. Mitäs tää tekee DOSilla? Onko Nintendo mahdollisesti, tai siis Sega oikeesti kääntänyt tän DOSille? Voi olla. Voi olla, että tää on jopa aivan virallinen käännös. Copyright 87, 89 ja Any Key Continue. Ja muistetaan tietenkin, että mikä elokuva silloin oli kovassa huudossa. 87, tämä on siis tullut, tai laitettu kehittelyyn vuosi sen jälkeen, kun Aliens on tullut elokuvateattereihin. Eli näyttää kovasti, että sitä tässä vähän tavoitellaan. Ja olisiko tämä sitten joku tämmöinen korvikeripleu tässä? Your comrades, toverit, have been captured by the aliens. Destroy the enemy and rescue them. No se oli aika yksinkertaiset ohjeet. Kamerakin sumeni siitä. Pitää pelastaa toverit alienien kourista. Mitä helvettiä? Tässä on niinku jotain digitoituja ääniefektejä. Kontrolli ampuu. Alienit eivät ole aivan yhtä uhkaavia kuin xenomorfiset, biomekaaniset vastineensa. Ne on tollasia enemmän näyttää karkeilta. Ai ai ai, jos ne koskettaa sua jalkaan, niin sä kuolet saman tien. Mutta tämähän on ihan oikea kaupallisesti julkaistu konsolipeli mun mielestä. Tää ei ole mikään perus Charvare, eli aika kova ensimmäinen löytö tältä levyltä. Ja hurry up, mitä helvettiä, onks mulla aika täällä vielä? Näkee, missä... se aika on jossain tuolla mun naaman takana piilossa taas. Joo, eli mulla on vaan 80 sekuntia ja noin sekunnit kuluu vielä tavallista nopeammin. No voihan helvetti, eihän tästä nyt tule yhtään mitään sitten. Map. Joo, siitä näkyy mappi. Joo, mun pitäisi siis kaikki noin mun comradesit löytää tässä ajassa ja pelastaa ne. Tässähän tulee sitten kiire, eli itse asiassa mun ei kannata jäädä räiskimään noita alieneitä ja voihan nenä. Ja tääkin on tietysti nyt on kyllä hieno ääni design ja your mission has failed. Try again. Eli tämähän selvästi viittaa Aliensin loppukohtaukseen, jossa atmosfääriprosessori uhkaa räjähtää ja pitää sieltä pelastaa alakerrasta kaverit ennen kuin tulee räjähdys. No. Toi counteri menee tietyllä tapaa vähän ehkä liian nopeasti, että mä en tiedä, olisiko tähän vastauksena noiden syklien kanssa. No, mitäs nyt? Jäätiin seinään kiinni. Syklien kanssa pelleily. Mutta tosiaan, kun Aliens-leffa tuli, niin tosi moni peli sitten lähti kopioimaan sitä aika suoraan, että tää on selkeästi yksi, mutta esimerkiksi Amigalle julkaistiin tää Alien Breed, joka oli vähän samantyyppinen peli kuin tää ylhäältä päin kuvattu. Hetkonen, tällä miehellä onkin nyt joku oma kartta. Ei kun eikä ole, kun tää on se sama mesta. Ja tietenkin aika moni peli on saanut sitten vaikutteita siitä. Muistettiin, että myös Doom oli perustunut siihen, mutta sitten esimerkiksi kun Contrat ja kaikki tällaiset klassiset Nintendo
pelit, niin niistä löytyy aika paljon vaikutteita. Perkele, nämä on kyllä vaikeita nämä allut. Ne räkii päälle ja ne on myrkyllisiä vielä, kun niihin törmää. Hurry up! Joo, ei tää nyt oo helppoa kyllä tää allun metsästäjän elämä, kun näitä tulee vaan näitä matosia joka paikasta. Ja tää tän tussari ei oo kauhean tehokas kyllä tässä. No voi saatana. Jaha, pelin äänet ei tuu ollenkaan. Okei, mikähän siinä mahtaa olla? Äänentoistolaite nyt kuitenkin pitäisi olla. Pitäisi olla olemassa. Nyt tulikin mysteeri. Mysteeri meille tähän selvitettäväksi, että miksi nämä äänet eivät kuulu. Tuossa kommentoidaan myös, että tässä pelissä on jotain hyvin epäseegamaista ja enemmänkin Charvare Dossimaista. Ja näinhän se on. Tosin se voi johtua siitä, että tämä on DOSille portattu, niin ehkä tämä näyttää konsolilla aivan erilaiselta. Täytyykin kyllä sitten miettiä, että mistähän pirusta voi johtua se, että ääniä tähän ei kuulu, koska ne kuuluu kyllä mun korvaan, mutta tässä mikserissä nämä on tää äänentoistolaite erikseen, mutta se ei hypi tuo niin sanottu mittari tuossa noin. Taitaa olla hiljaisella, jotain pientä supinaa kuuluu. No jos mä laitan tästä täysille äänentoistolaitteen, niin nyt mä näen tuossa tällaista pientä hyppimistä. Mutta en osaa sanoa, että mistähän tätä vois niin kuin konfiguroida. Kuuluu kova. Johtuisikohan se siitä, että mä laitoin täältä. Joo, kokeillaan toi ottaa ja mitähän nyt sitten. Ehkä nyt. Äsken kuului mega kovaa, no. Joo. Tässä pitäisi olla ihan oma äänitarkkailijansa tässä hommassa, koska nämä äänitasot on aina mysteeri itselleni. Tässä on siis tosi kovalla jotain tommosia digitoituja ääniä, joista mä en ota yhtään selvää. Tää DOS-boksi ei ole kauhean hyvä noiden digitoitujen äänien soittamisessa. Mä oon huomannut, että se vähän nykii ja pätkii tuo toiminta. Myöskin tässä on aika typerää tää, että kamera seuraa tätä tyyppiä ihan täällä. Ja tää tyyppi ei ole tässä keskellä. Koska sitten ei näe yhtä, että mihin mä oon juoksemassa. Eli kaikista se oleellisin informaatio pelaajalta ikään kuin piilotetaan tässä, niin se on vähän sen tyhmää, täytyy sanoa. Siinäkin niin kun sieltä tuli allupäin pläsiä ja tää peli hahmo olisi kyllä sen nähnyt, mutta mitä nää sitten? Aha, niistä sai lisää pisteitä. Mutta itse pelaajalta tämä tieto pimitettiin. Go to the exit. No missäs helvetissä se exitti sitten? Mission failed. Ei ole helppoa.
Joo, äänimaailma on todella huikea tässä näin. Tässä on, musta tuntuu, että ihan tämmöistä PC-piipperi pörinää ja sitten digitoituja ääniefektejä yhdistettynä. Ja siinähän nyt sitten... Joo, ja seinään älä mene koskemaan, koska sit sä et pysty liikkumaan enää. Sekin on yksi ominaisuus tässä näin. Eli noita comradesia pitää niinku pelastaa joku tietty määrä. Tuolla on exit tuolla ylhäällä. Joo. Eli nyt vaan niinku keräillään noita tyyppejä sen verran, että meitä sitten kehotetaan menemään tonne ylös ja... Ai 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 ai. Hurry up! Voi vittu. Täytyy sanoa, että voisi olla paljon miellyttävämpi tämä kokemus. Mä tykkään tästä premissistä niin sanotusti. Aika typeriä pelisuunnitteluelementtejä tässä on nimenomaan toi näkemys. No niin, nyt päästäis exitille. Eikä päästäkään. Mitäs helvettiä? Tää oli... Hurry up! No joo joo! Ei, caution. Perkeles. Kyllä me nyt päästään tää eka kenttä läpi, eihän tästä nyt muuten tuu yhtään mitään. The time bomb is set. No, vittu. Se on ilmeisesti mitä tuossa sanotaan, eli aikapommi on viritetty. The time bomb is set. Hei. Ei tästä tule yhtään mitään. Mä en edes tiedä mihin mä juoksen, mä en tiedä pitääks mun pelätä tota kaveria vai ottaa se kyytiin. Tietenkin herää myös kysymys, että eiks ne kaverit olisi voinut pelastaa ennen kuin laittaa sen aikapommin päälle, koska se olisi voinut olla viisaampi järjestys tälle asialle. Ei niissä leffoissakaan, niin toi Ripley on laittanut sitä pommia ennen kuin se sai selville, että kaikki muut on kuolleet tai muuten pelastamattomissa. Mielenkiintoisesti, niin mulla on aikamoinen läjä noita Alien-pelejä ja esimerkiksi Alien 3, ainakin just nimenomaan Sega-käännös tai Sega-variaatio tästä teemasta, niin siinä on juuri sama juttu, että sun pitää olevinaan pelastaa vankeja siellä vankiplaneetalla tietyn aikarajan puitteissa sellaisissa sokkeloisissa kentissä, ja se on aika stressaavaa, se ei oo mun mielestä niin kauhean niinku ei saatana. Niin, että mä ymmärrän, että haetaan sellaista kauhutunnelmaa kauhupelissä, kauhuelokuvaan perustuvassa pelissä, mutta on ero kauhulla ja sitten vaan sellaisella stressaavalla vitutuksella. Näköjään mä voin pitää myös pohjassa tätä. Niin siitä tulee sitten sarja. Sarja tulta tästä pulssikivääristä. Herra jestä sentään. Ei! Tää on mahdoton peli, kun mä en näe mihin mä juoksen. Vai pitääkö tässä jotenkin hivuttautua tälleen? Jestas. Kokeillaan nyt tollaista hivuttautumistaktiikkaa sit vielä. Joo, tää kamera niinku... Ei. Kamera tulis hiljaa täältä perässä tälleen näin. Ja taas seinässä kiinni ollaan. Nice. Very nice. No niin. Hehehehe.
Joo, my mission has failed. Ehkä me hyväksytään tällainen tällainen ratkaisu. Nyt me olemme pettäneet toverimme tällä kertaa. Mennään katsomaan mitä muuta täältä voi löytyä, koska tässä nyt kuitenkin on kysymyksessä 200 The Very Best Games. Ja tää oli niistä yksi ja sanotaan nyt, että huonomminkin olisi voinut aloittaa kyllä tämän homman, että olihan toi aika ihan oikea peli. Se oli vaan ehkä toi käännös oli huono, ehkä tossa Sega-versiossa sä näet vähän paremmin ympärillestä tai jotain. Pitää ehkä kokeilla sitäkin, koska ainahan kunnon alienien räiskyyttely kelpaa.